Oikein hyvää iltapäivää kaikille ja tervetuloa tänne Aktian webinaarin, jossa käymme talouden näkymiä läpi. Me ollaan hyvin mielenkiintoisessa ajassa hetkessä markkinoilla. Meillä on teemat muuttunut makrotalouden suhteen. Aiemmin vuoden alussa pelättiin kiihtyvää inflaatiota. Nyt katseet on kääntynyt ehkä hivenen heikentyvään talouskasvuun. Riskisijoitukset on mennyt tosi hyvin sekä korko- että osakemarkkinoilla. Niin tänään me päästään aiheeseen, käydään ensin läpi vähän makrotalouden näkymiä. Meidän pääekonomisti ottaa kantaa olennaisiin asioihin talouden näkökulmasta ja sitten sijoittajan näkökulmasta asiat konkreettisoi sitten Patrick Moore, meidän allokaatiosalkuista vastaava salkuhoitaja, katsoo vähän eteenpäin, mitkä olennaisia teemoja. Mutta mennään aiheeseen ja aloitetaan makrotaloudella. Lasse, tervetuloa mukaan. Kiitos. Oikein hyvää iltapäivää minunkin puolestani, eli olen Lasse Koriin, Aktian pääekonomisti, ja kuten Samu tuossa se kertoi, niin käyn läpi vähän makrotalouden näkymiä ja tilannetta. Aiheet, mistä itse asiassa tänään nyt ajattelin puhua, niin katsotaan ensin globaalia taloutta, iso kuvaa, suuria talousalueita, minkä näköistä kasvua sieltä on odotettavissa. Sen jälkeen ottaa pikkukatsaus keskuspankkeihin ja pankkitoimintaan ylipäätään. Ne on ollut valtavan isossa roolissa viime vuosina sekä hyvässä että pahassa. Ja sitten lopuksi itse asiassa katsotaan aika paljon Kiinaa. Kiinahan on ollut tietenkin pitkään uutisissa, mutta ihan viime viikkoinakin on ollut huomattavan paljon uutisissa. Heillä on valtava tukipakettikokonaisuus, mitä siellä viedään eteenpäin. Pohditaan vähän sitä, että mitä vaikutuksia sillä on ja kuinka hyvä asia loppupeleissä on. Mutta aloitetaan nyt tällä talouden isolla kuvalla. Kuvassa on bruttokansantuote per capita, eli per nuppi niin sanotusti. Kertoo siitä, että kuinka paljon sitten talous keskimäärin per ihminen kullakin talousalueella kasvaa. Mikä tässä nyt on, tai oikeastaan miksi mä nyt nimenomaan tästä asiasta, tästä näkökulmasta haluan puhua, on se, että mehän ollaan paljon puhuttu siitä, miten globaali talouskasvu hidastuu, Kiinan talouskasvu hidastuu. Kun katsotaan historiaa, niin Kiinan roolihan on ollut hirveän merkittävä globaalissa talouskasvussa, koska Kiinan A, se on valtava talous ja B, se on kasvanut nopeasti. No, se on edelleen valtava talous, mutta se kasvu hidastuu. Ja sitten se kysymys on oikeastaan ollut, että onko jotain muuta aluetta, joka voisi ottaa sitten Kiinan roolin globaalin talouskasvun kiihdyttäjänä? No vastaus tähän nyt valitettavasti nyt ei ole. Ja tässä kuvassa nyt näkyy, mä otin tähän, tässä on EU, USA, sitten vielä latinalainen Amerikka ja sitten Saharan eteläpuolen Afrikkakin on mukana. Ja minkä tästä oikeastaan nyt hyvin näkee, niin ensimmäinen asia on se, että kun katsotaan eteenpäin, niin itse asiassa Intian talous kasvaa nyt ennustejaksolla nopeammin kuin mitä Kiinan talous. Ja se on tietenkin hyvä asia, mutta Intian talouden ongelma oikeastaan Kiinan talouteen suhteutettuna se, että se Intian talous on vielä liian pieni. Eli vaikkakin Intian kasvu on nopeampaa, niin se talous on niin pieni, se on niin pieni osa globaalista taloudesta, että se merkitys, vaikkakin sillä on merkitys, niin se on niin pieni, että se niin sanotusti Intia ei voi hypätä Kiinan saappaisiin tässä tilanteessa. No sitten toinen asia, mistä tietenkin paljon on puhuttu, on Afrikka ja Afrikan talouskasvu. No se valitettavasti, niin se ei kyllä pääse vielä tällä ennustajaksolla vauhtiin, että siitäkään ei tämmöistä korvaajaa löydy. Samanlainen tilanne itse asiassa latinalaisessa Amerikassa, että se lopputulema oikeastaan tästä on se, että me saadaan nyt tottua vähän hitaampaan globaaliin kasvuun. Toki meillä on globaalia kasvua edellä, että se pitää aina muistaa, että puhutaan, nyt voi nyrkkisääntönä puhua semmoista 3% kasvusta, mikä on itse asiassa ihan, tässä on hyvä sääntö muistaa. Ja toinen asia, kun puhutaan taloudesta, mikä nyt tietenkin on paljon agendalla, on tekoäly ja tekoälyn potentiaali tuottavuuden kasvattajana, joka sitten tietenkin taas me kiihdyttäisi talouskasvua. On ihan hyvää näyttöä siitä, että tietyillä toimialoilla niin tekoälystä on valtava hyöty tuottavuuden näkökulmasta, mutta että vielä ei ole semmoista, että voitaisiin puhua, että se olisi niin iso asia, että se näkyisi jopa ihan globaalissa talouskasvussa. Mutta se on tietenkin tällä hetkellä, mutta aika näyttää, että tietenkin muutos on ollut viime vuosina valtava, joten siinä mielessä niin ei voi missään nimessä sulkea pois positiivisia yllätyksiä siltäkään saralta.
No katsotaan taloutta sitten vielä vähän investointien näkökulmasta. Draghin työryhmä julkaisi tämmöisen Draghin raportin, jos puhuttiin EUn taloudesta, talouden haasteista. Tässä on yksi näkökulma siihen, mitä varten Yhdysvalloissa taloudessa menee paremmin kuin EU:ssa, se on investoinnit. Tässä on kaksi tärkeää asiaa. Ensimmäinen on se, että Yhdysvalloissa investoidaan enemmän, ja toinen on itse asiassa se, että mihin investoidaan. Ja kuvassa näkyy hyvin, siinä on mustalla on kone- ja laiteinvestoinnit, tehdaskoneet, tehdaskokonaisuudet, liikennevälineet ja niin poispäin, ja sitten on aineettomat erät. Ja aineettomissa erissä on esimerkiksi tuotekehitystä, IT-investointeja ja niin poispäin. Ja tässä huomaa hyvin selkeästi, että miten Yhdysvalloista investointien rakenne on siirtynyt enemmän aineettomiin eriin. Ja se itse asiassa, kun katsoo pörssinkin kehitystä, niin siellä on varmasti samat syypäät tai mestarit, minkä näkökulman nyt haluaa ottaa, mutta että suuret teknologiayhtiöt, niillä on aivan varmasti suuri merkitys Yhdysvalloissa noihin aineettomien erien investointeihin. Ja nehän luo tuottavuutta, ja se on hirveän oleellinen asia tämmöisessä maailmantilanteessa, kun väestö ikääntyy, uutta työvoimaa ei samalla tavalla tule enää, joka loisi sitä kasvua. No EU:ssa tilanne valitettavasti vähän heikompi, eli meillä on toi aineettomien investointien osuus bruttokansantuotteesta, kuten tuossa kuvassa esitetään, niin se on vain 4%, että Yhdysvalloissa on melkein 7%, niin kertoo karua totuutta siitä, että me ollaan jäljessä Yhdysvaltoja, ja kun aika nyt menee eteenpäin, niin tietenkin toivottavaa olisi että saataisiin Yhdysvaltoja tuolla saralla kiinni. Draghin raportti ei missään nimessä ole mikään tämmöinen avaus tähän asiaan. Näistä samoista asioista on puhuttu niin pitkään kuin minä muistan. Esimerkiksi Lissabonin raportti on julkaistu yli 10 vuotta sitten, missä puhuttiin, itse asiassa siellä uumoiltiin, että EUsta tulisi maailman kilpailukykyisin talousalue. No se on jäänyt toteutumatta. Toivotaan, että Draghin raportilla on sitten parempi menestys tuosta näkökulmasta. No sitten vielä globalisaatiosta. Se on myös yksi asia, mistä nyt on näin epävarmoina aikoina paljon puhuttu. Meillä on jonkunasteista kauppasotaa jo olemassa. Trump edellisellä presidentin kaudellaan, hän otti tuontitulleja enemmän käyttöön. Biden ei niitä ole perunut ja nyt on pressavaalit menossa ja siellä tuontitullikortti heiluu hyvin tiuhaan tahtiin. Aika näyttää, että mitä kaikkea sitten presidentit saa aikaan ja mitä he uskaltaa tehdä. Mutta että ympäristö ja yleinen mielipide on mun mielestä sen suuntaan, että globalisaatio olisi ei nyt ehkä ajanut päin seinää, mutta että olisi kuitenkin haasteissa. Ja nyt kuvassa näkyy, siellä on globaali teollisuustuotanto ja sitten siinä on globaali kauppa. Ja tietenkin Venäjän hyökättyä Ukrainaan, niin tämä globaali kauppa väheni oleellisesti, mutta se on pikkuhiljaa sieltä sen jälkeen jatkanut kasvuaan, joten on tärkeää muistaa, että vaikka meillä on tämmöisiä geostrategisia haasteita, meillä on tuontitulleja, talousympäristö ei ole ehkä niin myönteinen tällä hetkellä globalisaatiolle, niin se kuitenkin pyörii siellä taustalla ihan normaaliin tahtiin, kuten aiemminkin. Toki globalisaation ei voida sanoa, että se kasvaisi hirveän merkittävästi tällä hetkellä, mutta ei voi myöskään sanoa, että se olisi jotenkin päättymässä tai että globalisaation aika ottaisi takapakkia. No jatketaan sitten vähän pankeilla ja keskuspankeilla. Pankeilla tietenkin kasvun luomisessa on hyvin valtava rooli. Itse asiassa tuossa puhuttiin Draghin raportista, sielläkin rahoituksen saatavuus oli merkittävä osa tässä EUn taloudessa. Mutta viime vuosina myös keskuspankeilla on hirveän jopa poikkeuksellinen rooli kahdestakin syystä. Et ensinnäkin pahimpaan korona-aikaan niin keskuspankit paino rahaa, minkä työpäivän aikana ehti. Ja sitten nyt viime vuosina, niin sitten itse asiassa nämä kaksi asiaa, mitkä linkkautuu hyvin, hyvin paljon yhteen. Ja keskuspankit paino rahaa ja sitten osittain sen seurauksena hän saatiin kiihtyä inflaatiosta. Keskuspankit on itse asiassa sen jälkeen nostanut korkoja, joten on ollut hyvin, sanotaan, että keskuspankilla on poikkeuksellisen aktiivinen 4 vuoden rupeama nyt takana. Mutta katsotaan vähän pankkitoimintaa aluksi. Kuvassa näkyy rahan määrä ja sen kehitys. Rahan määrähän on itse asiassa aika tämmöinen laaja talousindikaattori. Ja mikä nyt on hirveän tärkeää on se, että keskuspankit itse asiassa ei enää paina rahaa. Keskuspankit tuhoaa tällä hetkellä rahaa.
Ja nyt on itse asiassa niin hyvä tilanne, että siitä huolimatta, että keskuspankit tuhoaa rahaa, niin yksityiset pankit, niin siellä on lainan myönnön kautta niin uutta rahaa luodaan tällä hetkellä. Se on vähän tekninen asia, mutta siis kun pankki myöntää uuden lainan, niin sillä hetkellä muodostuu myös uutta rahaa. Kyseessä ei ole mikään salaliittoteoria, tämä on ihan, sitä voi käydä, se lukee kaikkien keskuspankkien kotisivuilla, että näin pankkijärjestelmä toimii, mutta se ei ole oleellista. Oleellista on se, että lainanmyöntökanavat on itse asiassa pikkuhiljaa aukeamassa ja sitten se heijastuu siinä, että rahan määrä on taas lähtenyt kasvuun ja se, jos joku, on tietenkin talouden aktiviteetin kannalta hyvinkin oleellinen asia. Toinen asia, mikä mielestäni pankkien osalta on tärkeää nyt muistaa, on, että kun me katsotaan esimerkiksi luotonmyöntökriteerejä suurille yrityksille, niin ne ei kiristy enää, osittain ne jopa helpottaa sekä EU:ssa että Yhdysvalloissa. Joten jos mietitään tulevaa kasvua, niin ei ainakaan voida sanoa, että rahoituksen puutteesta johtuen meillä ei olisi kasvua. Pankit kyllä pystyy kasvua rahoittamaan, se on sitten toinen asia, että onko yrityksiä, joilla on halua ja kykyä luoda kasvua. No se pankeista, sitten katsotaan vähän keskuspankkeja. Kuten mä tuossa aiemmin sanoin, keskuspankithan on ollut, heillä on aika tämmöinen aktiivinen 4 vuoden rupeama takana. Kuvassa näkyy nytten keskuspankkien taseet suhteessa talouden kokoon, eli bruttokansantuotteeseen. Siellä näkyy oikein hyvin tuossa koronakeväänä, kun uutta rahaa painettiin ja koetettiin pitää maailmantalous ja rahamarkkinat hengissä koronapandemian aikaan, niin keskuspankit tietenkin joutuu uutta rahaa painamaan oikein urakalla. Tällä rahalla pankit osti velkakirjoja ja sitten siinä on tietty kanava ja tätä kanavaa pitkin sitten niin raha päätyi enenemässä tai vähemmässä määrin reaalitalouteen. Yhdysvalloissa tämä rahahan päätyi hyvin pitkälle reaalitalouteen, koska Yhdysvaltain keskuspankki osti velkakirjoja ja tätä kautta liittovaltio sai sitten valtavasti rahaa. Tätä rahaa sitten jaettiin tukichekkien muodossa kuluttajille ja osittain tästä syystä niin sitten hinnatkin lähti nousuun. Mutta mikä nyt on tärkeää on se, että keskuspankkien taseet, kuten tästä kuvasta näkee, ne itse asiassa pienenee aika vauhdilla tällä hetkellä. Etenkin euroalueella niin on jopa ollut häkellyttävän nopea toi Euroopan keskuspankin taseen supistuminen. Ja sitten vielä kun se muistaa suhteuttaa talouden kokoa, mikä on aina tärkeää, niin voi sanoa, että me ollaan melkein jo toi koko koronahässäkän mukanaan tuoma taseen kasvu niin kuitattu. Eli nyt euroalueella keskuspankin tase on noin 44% bruttokansantuotteesta. Se oli ennen koronaa, se oli piirun verran alle 40% ja pahimmillaan oltiin jopa 70%, joten tahti on itse asiassa ollut aika hyvä. Ja jos miettii, mitä huolia tähän keskuspankkeihin, niiden rooliin taloudessa ja tähän taseen kasvuun on ollut, niin mun mielestä tässä voi jopa vähän huokasta helpotuksesta, että aika pienin vahingoin on keskuspankit onnistunut tuossa taseen pienentämisessä. Eli eihän meillä oikeastaan nyt ainakaan vielä ole mitään merkittävää ongelmaa, että pankkijärjestelmä toimii ihan normaalisti. Toki korot on noussut, mutta siinä on enemmän ajurina ollut se, että yleinen korkotaso on noussut, koska keskuspankit on korkoitunut nostamaan sitten taas sen inflaation hillitsemiseksi. No vähän tarkemmin vielä noista taseista. Tässä on EKPn taseen rakenne, eli edellisessä kuvassa niin oli tase suhteutettuna talouden kokoon, niin tässä kuvassa nyt sitten on ihan euroja, ja nähdään, että mitäs kaikkea siellä EKPn taseessa nyt sitten onkaan. Suurin erä tällä hetkellä on euroalueen velkakirjat, eli ne on niitä velkakirjoja, esimerkiksi siellä on Suomen, Italian, Ranskan valtioiden velkakirjoita EKP ostaa. Kuten huomataan, niin se määrä vähenee jo tällä hetkellä, eli sitä mukaan, kun niitä velkakirjoja erääntyy, niin EKP ei näillä erääntyvillä varoilla, ne ei kaikilla varoilla osta uusia velkakirjoja, vaan osa niistä rahoista kuulostaa hassulta, osa niistä miljardista ja EKP ne sitten siellä tuhotaan. Se tuhoamisprosessi ei mitenkään dramaattinen, että se on enemmän tämmöistä Excelin naputteluhommaa, mutta siellä kuitenkin rahaa tällä hetkellä tuhotaan oikein urakalla. Sama tilanne on Atlantin toisella puolella, että se siellä on vielä kovempi tahti, mitä tulee näihin velkakirjoihin. No toinen asia, mikä itse asiassa, missä on ollut vielä dramaattisempi muutos, on toi harmaa, eli se on tämmöiset lainat pankeille. Talouspiireissä näähän sai lempinimen lotraus, nämä lainat, ja ne oli siis suoria lainoja keskuspankilta pankeille, kaikille pankeille, jotka euroalueella toimi.
Ja noi lainat, niin on käytännössä katsoessa ajettu nollaan. Eli EKP ei enää pankkeja rahoita suoraan, ja se rahoitus, minkä pankit keskuspankkeilta sai, niin se on sitten korvattu muilla lähteillä. Ja tässä on taas, sanotaan enemmänkin positiivinen kehitys, eli pankkisektori toimii ihan hyvin siitä huolimatta, että EKPn rooli pankin rahoittajana on pienentynyt merkittävästi. No se keskuspankeista ja pankkitoiminnasta. Sitten lopuksi katsotaan vähän Kiinan tilannetta. Kiina on ollut paljon vähän kuin keskuspankitkin, Kiina on ollut paljon uutisissa viime vuosina. On väitelty koronaviruksen synnyin tavasta ja niin poispäin. Tässä on Kiinan osakemarkkina. Kiinasta tuli muutama viikko sitten tämmöinen uutinen, että he lähtee nyt tukemaan taloutta, koska paikallisen puolueen kasvutavoite oli 5% vuodessa bruttokansantuotteella ja nyt näyttää kyllä hyvin vahvasti siltä, että tähän 5% ei päästä. Ainakin jos laskentamenetelmiä ei lähdetä ruuvaamaan sen enempää. Se, mitä Kiinan valtio tai puolue tai politbyro nyt sitten aluksi on päättänyt, se, että he tuki taloudellisesti pörssiä. Siihen myönnettiin lainoja eri finanssitoimijoille ja tavoitteena oli, että itse asiassa tavoitteena oli pörssin piristäminen ja se tehtiin niin, että lainojen ehdoksi myönnettiin, että niillä pitää ostaa kiinalaisia osakkeita ja lopputulos näkyy tässä, eli kyllähän se pörssi siitä sitten henkiin heräsi. Ongelma tässä on se, että pörssi on eri asia kuin reaalitalous. Kiina haluaisi kiihdyttää reaalitalouden kasvua, se myös saavuttaisi kiihdyttäisi globaalin talouden kasvua, mutta ne ei tukemalla osakemarkkinaa, niin se ei siihen riitä. Katsotaan tässä vähän eteenpäin, mitä haasteita siellä Kiinan reaalitaloudessa sitten on. Että vaikka pörssissä näyttää menevän oikein mukavasti, niin ne reaalitalouden haasteet on sitten ne, jotka ratkaisee sen, että kuinka paljon se talous loppupeleissä kasvaa. No, tässä on aluksi säästäminen. Voi aluksi kuulostaa vähän nurinkuriselta, että jossain säästetään liikaa, mutta niin Kiinassa itse asiassa tällä hetkellä tehdään. Se on aika valtava säästämisaste. Kuluttajat, ei ole sosiaaliturvaverkkoa, ei ole mitään. Kaikesta pitää vastata itse, joten siihen varaudutaan sitten säästämällä. Ja se itse asiassa hillitsee sitä talouskasvua siinä mielessä, että kotimainen komponentti talouskasvussa, eli yksityinen kulutus, niin se ei koskaan oikein pääse kasvamaan, koska kaikki ihmiset vaan säästää ylimääräiset varansa. No toinen ongelma Kiinan taloudessa on kiinteistömarkkina. Ensinnäkin rakennusaktiviteetilla on ollut merkittävä rooli talouskasvun luojana. Toinen asia on se, että kiinteistöt itsessään on merkittävä varallisuuserä kotitalouksille. Eli siinä missä, voidaan kuvitella näin, että siinä missä meillä Suomessa on aika itse asiassa vapaat kädet, mihin me rahojamme sijoitetaan, niin Kiinassa ne kädet on vähemmän vapaat. Siellähän ei tietenkään samalla tavalla pysty myös ulkomaille sijoittamaan, mihin me ollaan totuttu länsimaissa tai Suomessa, joten Kiinassa säästetään paljon kiinteistöihin. Ja tässä näkyy sitten kiinteistöjen hintakehitykseen, niin sehän ei ollut mitenkään tämmöinen mieltä ylistävä toi hintakehitys. Ja tämä on taas toinen asia, mikä ajaa siihen säästämiseen, että kun omaisuuserien hinta laskee ja sitten valmiiksi säästää paljon, niin sitten joudutaan säästämään vähän vielä enemmän. Eikä tämä tietenkään, että jos omaisuuden arvo laskee, niin sehän nyt on viimeinen asia, mikä innostaisi kansalaisia kuluttamaan. No sitten kiinalaisesta teollisuuspolitiikasta. Me luetaan uutisista. Nyt itse asiassa EU:ssa lätkästiin tuontitullit kiinalaisille autoille. Kiinahan on vallannut globaaliin markkinaan uusiutuvan energian saralla, aurinkopaneeleissa, tuulivoimassa, sähköautoissa. Mutta se Kiinan teollisuus, se itse asiassa ei voi ihan niin hirveän hyvin, mitä äkkiseltään voisi olettaa. Kuvassa näkyy tappiollisten teollisuusyritysten määrä, ja se sekä absoluuttinen määrä ja sitten suhteutettuna koko yrityskantaan. Niin se on aika paljon, voin sanoa, että kun 28% teollisuusyrityksistä tekee tappiota, niin se ei ole terveellä pohjalla silloin se teollisuusyrityskanta ja se teollisuus ylipäätään. Mä itse veikkaan, että siellä on esimerkiksi tukipolitiikalla aika merkittävä rooli tuossa, eli siellä käynnissä katsoen tekohengitetään yrityksiä, jotka itsessään olisi mennyt konkurssiin jo aikoja sitten. Ja tämä tietenkin heijastuu sitten länsimaihin siinä muodossa, että tukipolitiikkaa ei voida ikuisesti ylläpitää, mikä sitten taas ainakin mulla herättää kysymyksen siitä, että onko se Kiinan rooli teollisuusmaana kuinka vahvalla pohjalla, jos iso osa firmoista on tappiollisia.
No sitten vielä lopuksi, jos mietitään globaaleja investointeja, nyt ei puhuta siis osakesäästämisestä ja rahastisäästämisestä, vaan puhutaan siitä, että mihin yritykset rakentaa tehtaat ja niin poispäin. Ja tästä näkökulmasta niin Kiinan tilanne ei itse asiassa ole parantunut yhtään. Eli edelleen globaalit yritykset, niin ne välttää Kiinaa ne sekä välttää tekemästä yrityksiä sinne ja B, ne imee omien tytäryhtiöidensä voittoja ulos maasta. Ja tässä kuvassa nähdään sitten, mihin se on johtanut. No se on johtanut siihen, että suorat investoinnit, ulkomaiset investoinnit Kiinaan, niin ne on käyntikatsoen romahtanut siitä, että ne on parhaimmillaan oli jopa $100 miljardia vuosineljänneksen aikana, niin nyt ne on enemmän tai vähemmän nollassa. Kiitoksia. Tässä oli mun ajatukset taloudesta ja nyt voidaan päästä sitten Patrik ääneen puhumaan vähän sijoitusmarkkinoiden kehityksestä. Kiitos Lasse. Ja myös hyvää iltapäivää mun puolesta. Eli mun nimi oli Patrick Mooring ja toimin allokaation johtajana tuolla meidän Aktian varainhoidossa vastaten allokaatiosalkkujen salkun hoidosta. Tänään käyn läpi meidän sijoitusnäkemystä, hiukan sitä pohjustusta siihen ensin, että miten markkinoilla on asiat mennyt, mistä lähtökohdista ollaan lähdössä loppuvuoteen ja myöskin, että miltä sijoitusmarkkinoiden tilanne näyttää sitten ensi vuoden osalta. Mutta aloitetaan hiukan katsomalla taaksepäin peruutuspeiliin, miltä markkinakehitys on näyttänyt. Tämä kuluva vuosi on kokonaisuudessaan, voi sanoa, että on ollut varsin hyvä sijoitusmarkkinoiden näkökulmasta tai riskisijoittajien näkökulmasta. Eli osakemarkkinoilla, aika monilla markkinoilla on nähty jopa 2-numeroisia tuottoja. Toi Kiina, mistä Lasse viimeksi puhui, niin näkyy myöskin siellä Hongkongin Kiina listatut osakkeet on noussut kutakuinkin maailman parhaiten kehittyneeksi markkinaksi nyt tässä ihan viimeisen parin viikon kehityksen ansiosta. Muuten yhdysvaltalaisosakkeet on tuolla tuottokärjessä, mutta että rohkaisevana merkkinä näkyy myöskin, että esimerkiksi Suomen kehitys ihan viimeisen puolen vuoden aikana alkaa olla mallikelpoista ja sielläkin parin vuoden tämmöisen rämpimisen jälkeen niin tilanne näyttää selvästi paremmalta ja ne halventuneet arvostustasot alkaa jo houkuttamaan sijoittajia mukaan. No korkomarkkinoillakin kehitykset on ollut hyviä. Alkuvuosi oli hiukan semmoista sivuttaisliikettä. Vähän kärsittiin siitä viime vuoden loppupuolen erittäin hyvistä tuotoista ja alkuvuosi hengähdettiin. Siellä oli talouskasvun kiihtymisen toiveita ja samaan aikaan pelkoja siitä, että inflaatiokehitys lähtisi uudestaan kiihtymään ja sen myötä sitten korkotaso hiukan tuli alkuvuodesta ylöspäin. Ja silloin korkosijoitukset ei päässyt mitenkään loistamaan, mutta että sitten tuosta juhannuksesta eteenpäin oikeastaan niin koron laskuodotukset on jälleen vahvistunut ja sen myötä korkotasot on tullut alaspäin ja korkosijoituksissakin on nähty erittäin hyviä tuottoja. Se mikä tuolla korkotuotoista vielä, jos tarkastelee noita riskillisempiä sijoituksia, erityisesti ehkä eurooppalaisia high-yield-lainoja, niin voi huomata sen, että kehitys on ollut erittäin hyvää ja sen lisäksi kehitys on ollut myöskin erittäin vakaata. Eli me on vihdoinkin päästy korkotasoissa semmoisille tasoille, että siellä on semmoista tavallaan puskuria markkinan heilahteluja vastaan ja nyt ollaan siinä mielessä aika hyvässä tilanteessa sijoittajan kannalta, että tuottoja ja semmoista suojaavaa vaikutusta, hajautushyötyjä on saatavissa sitten myöskin tuolta korkopuolelta. No, vielä jos osakemarkkina tarkastelee hiukan sieltä pinnan alta, niin toki tänäkin vuonna, niin kuin jo muutamana edellisenäkin vuonna, valtaosa tuotoista on kertynyt tuolta Yhdysvaltain markkinoilta ja erityisesti siellä niistä suurimmista yhtiöistä, jotka on aika vahvasti liitoksissa tähän tavallaan tekoäly edistymiseen ja käyttöönottoon ja siinä mielessä näillä yhtiöillä se kasvunäkymä on ollut hyvä. Ihan realisoitunutkin kasvu on ollut todella hyvä. Nämä on myöskin vastannut valtaosasta siitä Yhdysvaltain osakemarkkinan kertyneestä tuotosta tai tuloskasvusta sen tuoton lisäksi.
No nyt pikkuhiljaa tässä tilanne on kuitenkin edennyt siihen suuntaan, että muullakin osalla markkinaa alkaa olla selvästi houkuttelevia mahdollisuuksia ja nämä houkuttelevat mahdollisuudet vielä voimistuu siitä, kun pikkuhiljaa päästään ympäristöön, jossa keskuspankit voi laskea korkoja ja sitä kautta muun muassa pienyhtiöt sitten tästä tilanteesta pääsee hyötymään. Toistaiseksi nämä pienyhtiöiden nousuyritykset on ollut tämmöisiä lyhytaikaisia purskauksia, mutta meidän uskomus on, että tässä edetään kuitenkin pikkuhiljaa sitten semmoiseen vakaamman ja paremman kehityksen suuntaan. No talousnäkymistä lyhyesti vielä taustotusta sen verran, että niin kuin Lasse kävi niin läpi tuossa, niin se noin 3% globaali talouskasvu on ihan tavallaan niin kuin semmoinen hyvä taso ja sitä me ennusteiden valossa tullaan näkemäänkin. Eli ihan sitä globaalia kasvua katsoessa, niin viime vuosi oli kasvultaan 3,1, tämä vuosi tulee olemaan noin 3,1 ja ekonomistien ennustuksissa ensi vuosikin on 3,1, eli kasvutasossa ei varsinaisesti ole tapahtunut mitään suurempia muutoksia, vaikka ne ennusteet siellä taustalla tai odotukset hiukan vaihtelee, niin se tavallaan kulmakerroin kasvussa on säilynyt aika vakaana. Euroopassa, Suomessa nähdään todennäköisesti ensi vuonna hiukan tätä vuotta parempaa kehitystä, kun taas sitten Yhdysvalloissa hiukan hidastuvaa kehitystä. Kiina jatkaa edelleen hidastumistaan näistä tukitoimista huolimatta, eli semmoista varsinaista kasvun kiihdyttämisruisketta ei meidän mielestä näissä nyt nähdyissä tukitoimissa vielä ainakaan ollut. No se, missä tavallaan talouden osa-alueella menee hyvin ja missä huonosti, niin karkeasti voisi sanoa niin, että teollisuus on edelleen ongelmissa. Ei koske ainoastaan eurooppalaista tai saksalaistakaan teollisuutta, vaan tämä on laajempi ongelma. Ne globaalit tilaukset, investoinnit on edelleen aika vaimeita. Eli sen osalta ei semmoista paranemista oikeastaan vielä nähty, mitä vielä ehkä alkuvuodesta tai tuossa keväällä sitten uumoiltiin. Samaan aikaan kuitenkin toi yksityinen kulutus, palvelusektoreiden kehitys näyttää edelleen erittäin hyvältä. Työmarkkinatilanne on toki hiukan heikentynyt, työttömyysaste on hiukan noussut, mutta tämä oli varmasti tarvittava liike siihen, että se palkkainflaatiokin on saatu kuriin, mutta mitä semmoista tavallaan niin kuin kriisiytymistä missään nimessä tuolla yksityisenkään kulutuksen tai palvelusektoreiden puolella ei ole havaittavissa, vaan tilanne jatkuu kyllä ihan vahvan kasvun puolella. No inflaation näkymä, jos sitä hiukan tarkastelee, se nyt on viimeisen 2-3 vuoden ajan ollut tämmöinen kestopuheenaihe ja varmaan tärkeinkin puheenaihe sekä talouteen että markkinoihin liittyessä, mutta kyllä se nyt alkaa puheenaiheena jäämään pikkuhiljaa tonne unholaan jo, eli inflaatiotasot on tullut selvästi alaspäin, on lähestytty keskuspankkien tavoitetasoa ja todennäköisesti Euroopassa nähdään ehkä pieni nousu tuolla loppuvuodesta vielä, ainakin jos keskuspankkia on uskominen, mutta tasollisesti liikutaan jo semmoisilla tasoilla, että keskuspankit voi fokusoida muihin asioihin. Yhdysvalloissa on mandaattinakin myöskin keskittyä siihen työllisyyskehitykseen ja kyllä se Euroopan keskuspankillakin sitten on siellä tärkeimpien joukossa. Eli nyt kun työttömyysaste on hiukan noussut, niin keskuspankin seuraava tehtävä on varmistaa, ettei se työttömyyden nousu jatku sitten pidemmälle. No se, mitä keskuspankit käytännössä tekee tämän varmistamiseksi ja talouden tukemiseksi tässä vaiheessa on sitten se, että sitä rahapolitiikkaa aletaan keventämään. Ja nythän me on nähty jo 50 korkopisteen laskut sekä EKP:ltä että Fediltä Yhdysvalloissa. Fed teki sen yhtenä liikkeenä, EKP on laskenut 2 kertaa. Molemmilla keskuspankeilla on tänä vuonna vielä 2 kokousta ja tämän hetken markkinaodotus on, että molemmista kokouksista kumpikin keskuspankki laskee vielä sen 1,25 korkopistettä. Nämä odotukset erityisesti tuon Fedin osalta vaihtelee jonkun verran riippuen siitä, että minkälaisia talouslukuja taloudesta satutaan saamaan, mutta kyllä meidän ajatus on, että tuolla ensi vuoden loppuun mennessä niin Yhdysvaltain keskuspankki on laskenut sen ohjauskoron ylälaidan tuonne 3,5% ja EKP on päässyt talletuskoron tasossa tuonne 2%. Eli merkittävä lasku, joka jatkuu läpi ensi vuoden.
No sijoitusmarkkinan tilanne, jos katsotaan mistä lähtökohdista loppuvuoteen ollaan menossa, niin osakemarkkinoiden osalta voi sanoa, että arvostustasot on aika kohtuulliset. Toki siellä Yhdysvallat esimerkiksi näyttäytyy kalliilta, jos katsoo kuvaa, eli toi kapea pystyviiva kuvastaa semmoisen 10 ja 90% vaihteluväliä viimeisen 10 vuoden ajalta, missä se arvostus on liikkunut. Ja kyllä me siellä ylälaidassa tai ylemmässä osassa jakaumaa ollaan tällä hetkellä, mutta toki Yhdysvaltain osalta täytyy myöskin muistaa, että se markkinarakenne on muuttunut aika paljon viimeisen 10 vuoden aikana. Eli nämä erittäin kannattavat, erittäin nopeasti kasvavat yhtiöt on nyt sitten aika suurella painolla tuossa indeksissä ja selittää omalta osaltaan sitä, että se ehkä se vanha historia ei ole samalla lailla vertailukelpoinen. Mutta sitten täältä löytyy myöskin näitä halpoja alueita, niin kuin esimerkiksi Suomi, joka markkina-alueena on siellä 10 vuoden vaihteluvälin aika alalaidassa edelleen, vaikka tässä viimeisen puoli vuotta on nähtykin positiivista tai selkeästi parantuvaa kehitystä tuossa markkinakehityksen osalta. Eli kun tässä pikkuhiljaa päästään tilanteeseen, jossa rahoituskustannukset laskee, ja sillä alkaa olla taloutta tukeva vaikutus, pikkuhiljaa kasvunäkymiäkin todennäköisesti sit aletaan nostamaan, niin tällä ilman muuta sitten on mahdollisuus ruokkia tämmöistä osakerotaatiota, eli siirrytään katsomaan niitä tavallaan kehityksessä jälkeen jääneitä osa-alueita ja niitä osa-alueita, missä arvostukset on edullisia. No korkomarkkinan osalta tilanne on samankaltainen kuin se nyt jo jonkun aikaa on ollut, eli nämä juoksevat tuotot on houkuttelevalla tasolla ja ne on sen verran houkuttelevalla tasolla, että niistä saa jo selvää hajautushyötyä. Ne on ihan yksittäisinäkin sijoituksina erittäin houkuttelevia edelleen, eli siinä mielessä tilanne on sijoittajan kannalta kyllä varsin mukava. No loppuvuoteen liittyy kuitenkin aika paljon riskejä ja ehkä ne tällä hetkellä ne merkittävimmät riskit sit liittyy tuohon tavallaan niin kuin geopoliittiseen tai poliittiseen tilanteeseen. Lähi-Itä on yksi mitä seurataan hyvin herkällä korvalla tai silmällä tällä hetkellä ja tietenkin sitten tuolla vajaan kuukauden päässä häämöttävät Yhdysvaltain presidentinvaalit, jotka näyttää äärimmäisen tiukoilta tällä hetkellä. Nämä on tämmöisiä asioita, jotka otsikkotasolla voi heilauttaa markkinaa aika nopeastikin ja aika lyhyellä aikavälillä, mutta loppujen lopuksi pidemmällä aikavälillä niin niistä ei odoteta tulevan semmoisia teemoja, jotka markkinaa sitten pysyvästi liikuttaisi johonkin suuntaan. Loppuvuoden allokaation näkymissä me ollaan edelleen positiivisia riskin osalta ja nähdään, että osakemarkkinoilla on mahdollista saada hyviäkin tuottoja vielä, eli jatketaan osakkeissa ylipainossa. Meidän osakeylipainot kohdistuu tällä hetkellä Suomeen tai Pohjoismaihin ja siellä erityisesti Suomeen ja sitten Eurooppaan, jotka on näitä heikommin kehittyneitä alueita, jossa uskotaan, että tämä korkojen laskusykli auttaa parempaan kehitykseen. Ja sitten korkopuolella painotukset on tuolla noissa luokissa, jossa ne juoksevat tuotot on parempia. Eli yrityslainat sekä hyvässä IG-luottoluokituksessa että heikommassa high yield-luottoluokituksessa ja sitten kehittyvien talouksien valtionlainoissa myöskin nähdään positiivisia näkymiä. No jos sitten ajattelee, että mitä ensi vuoden osalta voisi kehitykseltä ajatella, niin kyllä meidän tavallaan niin kuin se perusnäkymä on sen suuntainen, että globaali talouskasvu jatkaa positiivisena ja pikkuhiljaa inflaatio lähestyy sitä keskuspankkien tavoitetasoa tai on jo siellä, mutta pysyttelee myöskin siellä. Ja sen myötä keskuspankit pääsee laskemaan ohjauskorkoa noiden aiemmin näytettyjen kuvien mukaisesti, eli Fedin ohjauskoron ylälaita sinne 3,5 ja EKP sinne 2% ja sen lisäksi tämmöinen tavallaan kohtuullinen talouskasvu myöskin ruokkii sitä tuloskasvua osakkeissa, eli tuloskasvu toteutuu positiivisena. Ihan ei uskota, että se yltää sinne tämän hetken ennusteisiin, joka globaalilla tasolla on noin 15%, mutta sanotaan, että 5-10% tuloskasvu on ihan realistinen globaalilla tasolla. No miten tämä peilautuu sitten tuotto-odotuksiin, jos ajatellaan, että tämä tarkoittaa, että valtionlainakorot ei juurikaan liikkuisi tästä nykytasosta, ne on aika nopeasti tullut alaspäin. Myöskin ajatellaan, että yritysten riskilisät ei hirveän paljon liiku tästä tasosta, niin tämä tarkoittaisi sitä, että nähdään positiivisia tuottolukuja kutakuinkin kaikissa
omaisuuslajeissa ensi vuoden loppuun saakka ulottuvalla ennustejaksolla. Valtiolainoissa päästään tuommoisiin niukan positiivisiin tuottoihin, eurooppalaisista valtiolainoista puhuttaessa siis, ja sitten siitä pikkuhiljaa riskikäyrällä edetessä niin hiukan parempiin lukuihin. Tuolla riskillisemmissä korkolajeissa aika hyviäkin tuottoja high yield-lainoissa 4-6, samoin kehittyvillä talouksilla 4-7%. Ja osakemarkkinoilla parhaat tuotot Yhdysvaltain ulkopuolella, mutta myöskin Yhdysvalloissa nähdään, että siellä edelleen on mahdollista nähdä positiivisia tuottoja. Tämän alustuksen myötä siirrytään paneelikeskusteluun. Joo. Kiitos Patrik. Meillä on tullut paljon hyviä ennakkokysymyksiä yleisöltä ja siellä on chatista löytyy mahdollisuus laittaa myös lisäkysymyksiä ja siirrytään käsittelemään näitä tässä pöydän ääressä seuraavaksi. Jos mennään heti yhteen tämmöiseen, voisi sanoa polttavaan aiheeseen, jota on vaikea arvioida, niin meillähän on tosiaan marraskuussa Yhdysvaltojen presidentinvaalit lähestymässä, niin jos mietitään ensiksi niin kuin makrotalouden näkökulmasta, Lasse, niin näetkö isoa muutosta talouspolitiikassa Yhdysvalloissa ja mitä vaikutuksia tällä voi olla globaalinkin talouskehitykseen? No onhan siellä siis, sanotaan, että siellä on pelimerkkejä pöydällä kyllä, millä voi olla merkittävä vaikutus globaaliinkin talouteen. Ehkä mun mielestä voisi aloittaa sillä, että mikä on se aihe, mikä loistaa poissaolollaan, niin se on julkisen talouden velkaantuminen. Sehän ei tunnu kiinnostavaa pätkääkään kumpaakaan ehdokasta tällä hetkellä. Siellä on kuitenkin mutta siis siellä on erittäin iso alijäämä huomioiden, että eihän työttömyys on poikkeuksellisen matalaa, työmarkkina vetää hyvin ja niin poispäin. Että se on yksi asia. Mutta sitten jos miettii niitä, että mikä sitten voisi koitua haasteeksi, tietenkin tullit, Yhdysvaltain rooli globaalissa taloudessa. Siellähän Yhdysvalloissa on valtava kauppataseen alijäämä, eli ne ostaa paljon EUsta, ostaa paljon Kiinasta. Ja tämä on yksi, mitä he haluaa ainakin Trump haluaa pienentää. Ja ne tuontitullit on siihen yksi, mitä hän ehdottaa. Ja sitten muissa niissä tuontitulleissa, niin se kauppa on yksi asia, mutta jos ne toteutuu, niin sitten siinä on toinen ongelma, mikä sitten tulee itse asiassa markkinoiden kautta. Ja se on se, että se tuontitullit, ne todennäköisesti nostaa hintoja, ne kiihdyttää inflaatiota ja sitten todennäköisesti vielä rasittaa työmarkkinaa, koska sitten siellä joudutaan tuontitavaraa subventoimaan kotimaan tuotannolla. Kyllä. Ja silloin kaksi asiaa, jotka sitten taas vaikuttaa Fedin tilannetta. Se korkopolitiikkaa voidaan ottaa, rahapolitiikkaa voidaan kiristää ja nostamaan korkoja. Me tiedetään, että se vaikuttaa kaikkialle. Joo, ja tässä on ollut paljon niin kuin markkinoilla spekuloitu sitä, että kun jenkin alijäämät ovat niin isot ja eivät näytä supistuvan niin nopeasti ja huomenna tämä nykyinen rahapoliittinen viritys, että taalas hirveästi heikentymään. Mutta sitä ei nyt nähty. Se vähän orasti ja näytti, mutta sitten yhtäkkiä taas palattiin siihen perusskenaarioon, että Yhdysvallat on turvasatama ja dollari vähän vahvistunut jopa viime aikoina, että saa nähdä, miten nämä vajeet sitten vaikuttavat valtakurssiin. Mutta kysytään sitten niin kuin lähempänä sijoittajaa, että aina helppo spekuloida, miten talouspolitiikka muuttuu, mutta onko Patrik jotain vaikutusta vai onko ylipäätänsä vaikutusta näillä presidentinvaaleilla meidän sijoitusnäkemykseen? Vaikka Yhdysvaltojen osalta. No ne on aina vaalit on tavallaan niin kuin mielenkiintoinen spekuloinnin kohde, mutta että tosi vaikea niistä on sitten vetää semmoisia johtopäätöksiä, mitä varsinaisesti pitäisi tehdä salkuissa. Tämä alijäämä, mihin Lasse viittasi, niin jatkuu molempien aikakaudella. Trump laskee yritysverotusta ja Harris jatkaa julkista kulutusta ja molemmat johtaa samaan lopputulokseen. Molemmat tukee toki sitä talouskasvua, eli se tuki itsessään ei ole poistumassa. Todennäköistä on kai, tai suurin todennäköisyys kai on sille, että hallinto on edelleen jakautunut, eli näitä tavallaan niin kuin kummankaan leirin niitä tavallaan niin kuin, ohjelmia ei saada kokonaisuudessaan toteutettua kuitenkaan. Eli aina tehdään kompromisseja ja siinä mielessäkään niin kuin, markkina ei tunnu hirveän paljon huolehtivan siitä, että tästäkään kerrasta olisi tulossa joku semmoinen niin kuin, mullistava tulos. Kyllä. Ehkä se niin kuin pieni riski ja todennäköisyys ja pelkotila takaraivossa on, että hyväksytäänkö se vaalitulos, saadaanko me selkeä tulos. Niin. Ja se on varmaan se yksi potentiaalinen riski tässä. Juuri, ja se on varmaan se, että nyt on se epävarma jakso, kun ei oikein tiedetä, kumpi voittaa.
kun presidentti saadaan valittua, se itsessään poistaa jonkun epävarmuustekijän, mutta kysymysmerkki on siinä on aika pitkä jakso vaalien päättymisen jälkeen siihen, kun saadaan vahvistettua presidentti. Kyllä. Jos siinä alkaa joku kärhämään, niin se voi tietysti vaikuttaa sijoitusmarkkinoihin. Kyllä. Vielä ennen kuin hypätään Paavo kotimaan, niin vielä Yhdysvaltojen markkinoista ehkä kysymys, että nyt on paljon spekuloita, että onko Yhdysvaltojen osakemarkkina kuplassa, että isot teknoyhtiöt, hinnat on noussut ja valuaatiot on niin kuin globaalissa kontekstissa ehkä vähän tyyriin puoleisiin, mutta miten itse näet? Onko meillä pelkoa, että Yhdysvaltain osakemarkkinoilla on kupla ja tämän kuplan puhjetessa niin aiheuttaa tämmöisen isomman pitkäaikaisen laskumarkkinan? No, pakkohan se on tunnustaa, että ei Yhdysvaltain osakemarkkina halpa ole, mutta se riippuu pitkälti siitä, että pystyykö nämä yhtiöt sitten jatkossa tavallaan niin kuin lunastamaan ne lupaukset, mitä ne on tai mitä niiltä odotetaan. Eli ja tällä hetkellä näyttää, että se tavallaan se tekoälyvallankumous on todellakin etenemässä ja nämä yhtiöt pystyy kasvamaan ja niitä investointeja tarvitaan aivan valtavasti. Hyödythän ei koidu pelkästään näille muutamalle isolle yhtiölle, vaan se tekoälyvallankumouksen hyödyt menee laajasti talouteen ja kaikille tai isolle joukolle yhtiöitä. Ja siellä tavallaan niin kuin näiden isompien kärkinimien takana on paljon semmoisia yhtiöitä, jotka on edullisesti arvostettuja. Että ei me voida missään nimessä puhua, että tavallaan niin kuin koko markkinatasolla olisi kupla. Joissain yhtiöissä varmasti hinnoissa voi olla laskupainetta, mutta se iso kuva on kuitenkin sen tyyppinen, että siellä on paljon potentiaalia taustalla. Ja tuloksen tekokykyhän on hurja näillä yhtiöillä. Oliko Lassila joku siis eihän siinä missään nimessä unohtaa sitäkään, että niin kuin siinä mullakin kuvassa oli, niin siellähän investoidaan valtavasti siellä maassa. Nimenomaan näihin aineettomiin eriin. Että ei se, sanotaan, että ei ne odotukset siellä pörssissä ei ihan tuulesta temmattua. Että kyllä siellä oikeasti tehdään asioita. No miten sitten siirrytään tästä sujuvasti tänne meidän kotimaan maaperälle, niin jos vähän arvellaan, että Yhdysvalloissa voi olla tyyriin puoleista paikoittelee, vaikka kuplasta ei missään nimessä voi puhua, niin Suomea sitten edustaa niin kuin ihan toista äärilaitaa. Täällä jos katsoo historian kontekstista, niin valuaatiot on hyvin edullisia omaan historiaan ja sekä verrattuna mihin tahansa muun markkina-alueeseen, niin miten sä Paavo näet niin kuin Suomen osakemarkkinan näkymät tästä eteenpäin? No joo, siinä oli hyvin alustettu, että tässähän on niin kuin oikeastaan kaikki, ketkä on markkinaa seurannut, niin on varmaan tietoisia siitä, että Suomessa on ollut 2-3 vuoden tämmöinen aika heikko jakso osakemarkkinoilla, varsinkin sitten verrattuna moneen muuhun markkinaan. Eli täällä on tapahtunut vähän semmoinen käänteinen, mitä esimerkiksi USA-markkinoilla tai Pohjoismaissakin tapahtuu, että kun noissa muilla markkinoilla on ollut yksittäisiä yhtiöitä tai yksi yhtiö, joka on niin kuin vetänyt sitä koko markkinaa, niin meillä taas ne isot yksittäiset yhtiöt on niin kuin mennyt poikkeuksellisen huonosti monet ja se on sitten vetänyt meidän indeksiä alaspäin. Mutta nyt jos miettii tällä hetkellä eteenpäin, että kannattaako sijoittaa ja miltä näyttää, niin mä lähtisin niin kuin miettimään kuitenkin sieltä niin kuin yhtiötasolta, miltä ne yhtiöt näyttää ja tuun ainakin itse siihen johtopäätökseen, että meillä on edelleen laadukkaita yhtiöitä, jotka niin kuin on kehittynyt tässä. Meillä on tietysti pörssissä paljon tämmöisiä niin kuin, vähän niin kuin syklisiä toimialoja ja että nehän sille ei voi täysin mitään, miten se sykli menee, mutta samaan aikaan esimerkkinä nämä meidän konepajayhtiöt vaikka, niin niissä on niin kuin tasoa nostettu ja tavallaan laatua mun mielestä kehitetty johtamisessa ja palveluliiketoimintaa kasvatettu ja muuta. Että sitten tavallaan kun ulkopuolelta tulee vähän tukea, niin siellä on tosi niin kuin hyvää mahdollisuutta parantaa kannattavuutta. Eli jos tämä vetää niin kuin yhteen, niin tulosnäkymä ensi vuonna on paljon parempi kokonaisuutenakin kuin tänä vuonna. Toki tämä on vähän siirtynyt tässä eteenpäin, se on niin kuin myönnettävä, mutta edelleen niin kuin kun katsoo tällä hetkellä, niin tulosnäkymä näyttää paremmalta kuin just nyt ja arvostukset alhaisia. Että on se niin kuin pitkäaikaiselle sijoittajalle houkutteleva. Eli voidaan ajatella, että kiinniottopotentiaalia on. Eli kannattaa olla mukana, koska jossain vaiheessa sitten realisoituu. Se aika jänne on aina se haaste tietysti sijoittamisesta. Milloin näin tapahtuu? Tuloskehitys paranee. Ja toivotaan, että ulkomaista muutkin sijoittajat löytää tämän koto-Suomen ja Pohjoismaat sitten rahavirtojen näkökulmasta. Miten sitten tähän niin kuin kiinniottopotentiaaliin, niin täällä on yleisesti tullut kysymys niin kuin small cap-osakkeista ja pienyhtiöistä, että nehän on niin kuin ollut myös yksi teema, joka on vähän laahannut jäljessä näiden isojen yhtiöiden kustannuksella, niin miten ehkä Patrik ja Paavo molemmat, niin Paavolla on ehkä fokus enemmän kotimaissa ja Pohjoismaissa, ja Patrikalle sitten globaalimpi konteksti, niin miten ne näette niin kuin pienemmän markkina-arvon yhtiöt ja niiden näkymät tästä eteenpäin?
Nykyään niin kuin pienillä yhtiöillä, jos nyt oikein karrikoi, niin voi sanoa, että pienet yhtiöt tyypillisesti on ehkä enemmän siinä kasvuvaiheessa, niillä on enemmän velkaa taseessa, niillä ei ole niin paljon kassavaroja kuin ehkä näillä niin kuin suurimmilla yhtiöillä. Eli ne on ollut suoria kärsijöitä siitä, että korkotaso on noussut. Siellä on aika iso osa näistä yrityslainoista itse asiassa on myöskin vaihtuva korkoisia, eli se korkojen nousu on tullut läpi sinne. Mutta nyt taas sitten, kun mennään toiseen suuntaan siinä korkosyklissä, niin kyllä nämä pienyhtiöiden tavallaan se ympäristö muuttuu paljon helpommaksi. Nämä tavallaan niin kuin sivujättäen, niin pienyhtiöthän on globaalisti kuitenkin, niillä on tuloskasvu ollut parempaa kuin isoilla yhtiöillä keskimäärin, mutta siitä huolimatta kurssikehitys on laahannut, eli se tarkoittaa, että se arvostus on pudonnut kyllä poikkeuksellisen matalaksi. Eli kyllä siellä mun näkökulmasta siellä on tosi paljon mahdollisuuksia. Mites Paavo näkee sitten niin kuin kotimaan tai pohjoismainen kontekstista tämän saman asian? Joo, sama tilanne, että kun katsoo pitkällä aikavälillä, niin kyllä pienyhtiöiden niin kuin tuloskasvu on ollut suurempaa tai parempaa ja siinä mielessä ne on niin kuin tuottanut hyvin suhteessa muun tyyppisiin osakkeisiin. No nyt viimeisen 2-3 vuoden aikana sitten tuli tämmöinen vähän erikoistilanne, että ensin tuossa nollakorkoaikana ja keskuspankkitoimenpiteiden aikana niin monien niiden arvostukset nousi aika korkealle kyllä. Ja sitten tavallaan kun korkoympäristö muuttui, niin ne tuli paljon alas. Mutta nyt ollaan siellä alhaalla kyllä edelleen, että ne on nyt, tämä vuosi on ollut jo pikkusen niin kuin positiivisuutta näyttävä, mutta kuitenkin kun katsoo pienyhtiöiden arvostusta suhteessa isoihin yhtiöihin, historiassa se on ollut monesti niin kuin preemiolla eli korkeampi, nyt se on selvästi alhaisempi ja tavallaan se tuloskasvu siellä suuressa kuvassa on kuitenkin jatkunut niin kuin ihan niin kuin ok:na, että kärsivällisyyttä vaaditaan, koska ne on riskikkäämpiä kuin monet muut tavallaan, mutta pitkällä aikavälillä niissä on hyviä mahdollisuuksia. Sitten mä ehkä nostaisin vielä sen, että pohjoismaisen sijoittajan silmin, niin Suomessa on totta kai pienyhtiöitä, mutta sitten erityisesti esimerkiksi Ruotsissa on valtava tämmöinen pienyhtiökenttä, joka tarkoittaa sitä, että ne on myös osa niistä vähän semmoisia unohdettuja sijoituskohteita. Ei ole analyytikkoseurantaa, ei ole niin tarkkaa ehkä se niin tehokasta se hinnoittelu sitten markkinoilla, että sieltä on niin mahdollisuus tehdä hyviä löytöjä tässä mielessä, mutta sitten, koska se tarkoittaa vähän korkeampaa riskiä, niin sitten täytyy muistaa hajautus. Hajautus, että ei lähde niin kuin yhden yhtiön kautta. Voisiko ajatella, että meillä on ollut tämmöinen 15-20, ei nyt ehkä ihan 20 vuotta tämmöinen poikkeuksellinen jakso markkinoilla, missä korot on ollut nollassa. Se on johtanut epärationaaliseen päätöksentekoon ja rahan liikkumiseen semmoisiin kohteisiin, mihin normaalisti ehkä menisi. Nyt meillä on normaali ympäristö, sijoittajat tulee rationaalisemmaksi, päätöksenteko järkevöityy, voisi sanoa, että järkevä sijoittaminen niin kuin saa uutta tuulta purjeisiin ja silloin esimerkiksi small cap ja arvoyhtiöt, tämmöiset, nehän on yleisesti tunnettuja teemoja, jotka ajan ylituottaa, niin ehkä se tilanne alkaa sitten muuttumaan. Miten, tuossa vähän viitattiin korkoihin ja laskevat korot tukee pienyhtiöitä, niin siitä päästään sujuvasti sitten korkomarkkinoihin, niin ihan Lasse tälleen niin kuin hankala kysymys euroalueen kestävyyden näkökulmasta, jos katsoo valtionlainojen korkoja, varsinkin pidempiä maturiteetteja, niin tuossa oli jakso, että esimerkiksi Ranskan 10 vuoden korko käväsi korkeammalla tasolla ja kuin Kreikan. Niin miten näet niin kuin euroalueen taloudenpidon ja vakauden näkökulmasta? Onko riski, että meillä tämmöistä pientä eurokriisin tynkää alkaa tulla jossain vaiheessa? No eihän sitä tietenkään pois voisi sulkea. Toki se, mikä nykytilanteen erottaa siihen, mikä meillä oli silloin edellisen tai ensimmäisen eurokriisin aikaan, niin on se, että nyt nykyään on ainakin olemassa mekanismit näihin ongelmiin, niihin pystyttäisiin puuttumaan paremmin, mutta kyllähän euroalue edelleen on se, että sulla on kansallista finanssipolitiikkaa, poliitikot päättää veroista ja menoista. Ja sitten kun mietitään vielä, että minkälaiset puolueet on menestynyt viime aikoina euroalueella kansallisissa vaaleissa, niin sanotaan, että jos sinne Frankfurtista tulee kaveri sanomaan, että nyt Ranskassa pitäisi veroja korottaa ja jotain tukia laskea, niin mä luulen, että hän ei saisi kovinkaan hyvää vastaanottoa siellä. Tämähän ongelma siellä edelleen on. Ehkä Ranskan taloudesta voi sanoa ylipäätään sen, että se on ei vain julkisen talouden puolesta, vaan myös yksityisen talouden puolesta. Se on hirveän velkainen maa, mutta se on myös se talouden peruspilarit on itse asiassa aika hyvät, että siellä on teollisuutta,
erilaista teollisuutta, siellä on turismia, tiedetään kaikki, siellä on kulttuuri, siellä on demograafinen rakenne, on itse asiassa paljon parempi kuin monessa muussa euromaassa. Nämä on sellaiset peruspilarit, mitä esimerkiksi Kreikalla ei ollut. Että Kreikassahan ei ole mitään merkittävää äärimmäisen kilpailukykyistä taloutta tai teollisuutta. Että Ranskassa niitä on, että jos Ranskassa tulee isompi ongelma, niin kyllä siinä niin kuin talouden näkökulmasta niin se yhteiskunta pystyy sopeutumaan. Se on sitten eri asia, että onko se poliittisesti mahdollista ja kuinka sopeutumishalusia ranskalaiset on. Kyllä. Eikö Ranskan kannalta vielä tavalla positiivista on, että ne ei ole samalla lailla riippuvaisia tuosta tavallaan vanhasta energiatuotantomuodosta, mikä on Saksalle ja itäiselle Euroopalle niin kuin aivan niin kuin massiivinen kriisi. Se on sopeutuminen siihen tuntuu. Joo, se on äärimmäisen hyvä lisäys, että siellähän on ydinvoimalla merkittävä rooli Ranskassa. Se on heille hyvä asia. Ehkä sen, minkä voi vielä, jos miettii siis makrotaloutta ja euroaluetta, niin euroalueellahan on vaihtotase ylijäämäinen. Samalla tavalla kuin Japanilla on vaihtotase ylijäämäinen. Kiinalla on vaihtotase ylijäämäinen. Eli eihän se ihan kuralla se talous oikeasti. Että vaihtotasehan mittaa oikeastaan sitä kilpailukykyä. Että kyllähän euroalueelle virtaa enemmän rahaa ulkomailta kuin mitä me täältä virtaa pois. Ja sehän tarkoittaa yksinkertaisuudessaan sitä, että kaikki nämä alijäämät, mitä me euroalueella nähdään, niin teoriassa ne pystytään rahoittamaan euroalueen sisältä. Meidän ei tarvitse lainata rahaa euroalueen ulkopuolelta. Ja se on itse asiassa talouden vakauden näkökulmasta hirveän tärkeä asia. No pysytään vähän koroissa tuossa molemmat herrat sivusesityksissä EKP ja keskuspankkien tulevaa korkopolkua. Pyritään pitää vähän niin kuin markkinassa kiinni. Nyt niin kuin odotetaan koronlaskuja, niitä on jo tehty, sykli on alkanut. Miten ehkä semmoinen, että ensi vuoden osalta odotetaan aika paljon kuitenkin koronlaskuja, niin kumpaan koulukuntaan Patrik ja ehkä Lasse ja Paavokin kuuluu, että näettekö, että markkinoiden odotukset suuren liljassa vai onko niin kuin koronlaskupolku liioiteltu tähän nykyiseen niin kuin talousympäristöön nähden? Ja ehkä jatkokysymyksenä sitten, että miten näette tämän koronlaskujen niin kuin osakemarkkinan näkökulmasta, että onko se hyvä vai huono asia? Mutta jos Lasse siihen korkopolkuun, niin onko se? No ainakin euroalueella kyllä mä uskon siihen, että ne korot tulee laskemaan. EKPhän katsoo vain inflaatiota, niillä on siinä mielessä aika yksinkertainen homma. Ja kun me katsoo euroalueella inflaatiota, niin tavarainflaatio on nollassa jo. Kyllä. Se on ainoa inflaatio, mitä me tällä hetkellä, se on palveluinflaatiota. Ja palveluinflaatio määräytyy hirveästi palkankorotusten mukaan. Ja me tiedetään, että toisin kuin Yhdysvalloissa, niin täällähän on hirveästi sopimuspalkka tai on työehtosopimuksia, ne on kiinteät palkat, ne neuvotellaan uudestaan vuoden 2-3 välein. Ja siinä mielessä on ihan luonnollista myös, että se palveluinflaatio ei hidastu samaan tahtiin kuin tavarainflaatio. Mutta ajan myötä kokonaisinflaatio on hidas, niin sehän alkaa sitten, näkyy jo nyt, että se valuu pikkuhiljaa sinne palkkaodotuksiin ja sitten sitä kautta myös se palveluinflaatio, kun neuvotellaan palkankorotuksia, mitkä on maltillisempia, niin sitten palveluinflaatio, joka lähtee hidastumaan ja sitten se antaa EKPlle valmiuden tai oikeutuksen laskea niitä korkoja. Näetkö nyt paljon spekuloitiin silloin, kun EKP aloitti nyt eka kertaa ensimmäisenä koronlaskut versus Fed, sitä ei ole kovin usein historiassa nähnyt. Näetkö mahdollisena tilannetta, että talouskuva Yhdysvaltojen ja euroalueen välillä poikkeaa niin paljon toisistaan, että EKPn ja Fedin niin kuin rahapolitiikat erkaantuu? Että yhtäkkiä EKP laskeekin hurjasti ja Yhdysvaltojen keskuspankki pitää korot paikallaan. Näetkö, että se on mahdollinen skenaario? No siis on esimerkiksi yksi skenaario, mistä aiemmin puhuttiin, on presidentinvaalit, tuontitullit. Että se on niin merkittävä asia Yhdysvalloissa, että se voi sekoittaa sitä taloutta niin paljon, että he joutuu muuttamaan oleellisesti sitä korkopolitiikkaa ja rahapolitiikkaa. Että joo, ilman muuta. Se on ihan mahdollista. No. Mites Patrik, markkinoiden näkökulmasta? No kun korkot tulee alas, niin miten sä näet eri sijoituslajit, että mitkä voisivat olla hyviä ja huonoja? No kyllä tietenkin korkojen lasku on lähtökohtaisesti kaikelle riskille positiivinen asia. Eli osakkeet pärjää hyvin, korkosijoitukset pärjää siinä ympäristössä hyvin. Osakkeiden sisällä tietenkin löytyy näitä taskuja, mitkä pärjää erityisen hyvin. Eli kyllä pienyhtiöt, arvoyhtiöt ehkä tavallaan. Ja sitten pikkuhiljaa, kun se korkojen lasku saa aikaan sen, että se kasvu alkaa näyttää positiivisempia merkkejä, niin myöskin tämmöinen tavallaan syklisempi puoli, ehkä teollisuuspuoli jollain lailla alkaa sitten osoittamaan piristymisen merkkejä. Eli kyllä siellä niin kuin
positiivista kehitystä ilman muuta nähdään. Se, mitä me maalaillaan korkopolkua, niin se on tällä hetkellä kutakuinkin se, mitä markkinakin odottelee. Ihan aavistuksen markkina odottaa ehkä yhtä koronlaskua enemmän Fediin tällä hetkellä, mutta että se markkinaodotus tuntuu heiluvan hirveän paljon ja keskuspankit itse asiassa on ollut kohtuullisen niin kuin rationaalista tai tavallaan niin kuin, että ne on pysynyt siinä aiemmassa sanomassaan ja se keskuspankkien odotus ei ole heilahdellut ihan valtavan paljon. Eli kyllä ehkä näihin tavallaan niin kuin ohjauksiin, mitä keskuspankit on sanonut, niin niihin me tukeudutaan enemmän niissä omissa odotuksissa ja pidän niitä ihan niin kuin realistisina. Mutta sitten tietenkin, jos talouskasvu alkaa keikahtamaan toiseen suuntaan, niin kuin joko parempaan tai huonompaan suuntaan, niin varmasti sitä polkua myöskin muutetaan sen myötä. Kyllä. Mites Paavo vielä tähän loppuun, että Suomihan on tämmöisenä avoimena vientivetoisena ja toimialarakenteen puolesta ehkä vähän kyydissä tässä globaalissa taloudessa kehityksen suhteen, niin miten näet niin tässä ympäristössä, paljon tämmöisiä positiivisikin juttuja lähtien valuaatiosta ja keskuspankin rahapolitiikasta, niin mitkä olisi ehkä, jos haluat nohtaa muutamia yhtiöitä yleisölle, että mitkä on sun suosikkeja Suomesta tällä hetkellä? Joo, no jos miettii ainakin niin kuin tavallaan toimiala jakaumassa tai toimiala mielessä vähän, niin ehkä tuohon jatkona tuohon edelliseen, että tavallaan voisi sanoa, että niin kuin osakemarkkinoilla mun mielestä niin kuin tiettyjä toimialoja on ehkä osakemarkkinoilla jotenkin hinnoitellut jo tuon alenevan korkotason mukaan. Esimerkiksi mieleen tulee pankkisektori, että jos katsoo vaikka täällä meillä Suomessa, niin Nordea tietysti isoimpana esimerkkinä osakkeena siinä, niin tavallaan odotus on, että tuloskehitys vähän niin kuin tasaantuu, mutta pysyy vahvana ja se tarkoittaa sitä, että osake on aika alhaisesti arvostettu tällä hetkellä. Osinkotuotto on tosi korkea. Se on jäänyt. Sitten toisaalta esimerkiksi kiinteistösektoria, joka niin kuin luonnollisesti pitäisi olla alenevasta korkotasosta niin kuin hyötyvä, että kiinteistöjen arvoissa ei ole enää samanlaista painetta kuin aiemmin ja niin edespäin. Niin voisi sanoa, että ne osakkeet on edelleen niin kuin tosi alhaisesti arvostettuja, että niissä on tavallaan sitä lyhyen ajan riskiä edelleen niissä osakkeissa tosi paljon. Että se on niin kuin jännä nähdä sitten, jos korko ympärillä menee oikeasti alaspäin ja tavallaan se paine kiinteistöjen arvoistakin poistuu, niin korjaantuuko toi puoli. Että totta kai niin kuin ehkä sanoisin, että tuommoisissa niin kuin sektoreissa, missä kuten vaikka kiinteistöjen rakentaminen, missä on kuitenkin vähän kauempana vielä se elpyminen, niin tällä hetkellä niin kuin sijoittajana kannattaa, niin kuin, jos haluaa niin kuin niihin lähteä mukaan, niin osana ajoitettua salkkua, mutta sitten katsoa myös vähän semmoisia, koska tässä on epävarmuutta paljon, niin ehkä se turvallisempia vaihtoehtoja siinä mielessä, että niillä on taseet kunnossa, että ne ei ole ensimmäisiä, joilla sitten tase, jos mennään huonompaan suuntaan, niin tase alkaa heikkenemään. Okay. Mutta sitten vielä ehkä tästä niin kuin mainitusta konepajapuolesta, niin nehän on ollut, kun samaan aikaan kun Suomen markkina on niin kuin mennyt tosi heikosti, niin meillä on isoja konepajaosakkeita, jotka on mennyt niin kuin valtavan hyvin tässä viimeisen parin vuoden aikana ja tavallaan, että se on osittain siellä on niin kuin yhtiöitä, joilla on omien aiempien ongelmien jälkeen niin kuin yhtiökohtaisesti pystytty niitä parantamaan, mutta kyllä tässä vaikka niin kuin puhutaan paljon niin kuin Euroopan heikosta teollisuustilanteesta ja muusta, niin sitten suomalaisille yhtiöille on myös niin kuin isoja tilauksia pystytty saamaan. Toki esimerkiksi Etelä-Amerikasta Valmet sai just taannoin niin kuin yli miljardin euron tilauksen, joka on tietysti valtavan kokoinen. Eli täältä tullaan. Eli ehkä mä niin kuin nostaisin vielä sitä yhtiökohtaisuutta ja sitä yhtiökohtaista analyysiä, että ei sitä niin kuin pelkkää toimialaa, koska semmoisellakin toimialalla, joka menee huonosti, niin kuin on monesti nähty, niin siellä pystyy tekemään niin kuin nythän tuottoerot on ollut tuottoerot on ollut suuria niin kuin yhtiöiden ja toimialojen ja maidenkin välillä, että se on ominaista tälle ympäristölle, kun sijoittajat enemmän hakee mahdollisuuksia. Että se aina vaihtelee, mitä on jo hinnoiteltu osakkeeseen ja mitä ei tavallaan. Kyllä. Tuohon mielenkiintoinen mitä nostit Nordeasta, sen niin kuin hyvä osinkotuoto ja pätee tietenkin moneenkin suomalaisosakkeeseen, miksei Euroopassa laajemminkin, mutta että laskevien korkojen aikana niin sen luulisi olevan myöskin yksi semmoinen, mikä tavallaan niin kuin alkaa sit jälleen kiinnostamaan, että valtiolainat ei olekaan enää 4, vaan ne onkin 2 ja kyllä, sillä on vaikutusta. Hyvä, kiitos paljon panelistit, hyviä kommentteja, analyysiä eri aiheista ja kiitos paljon yleisölle, mukava, että pääsitte mukaan meidän kanssa ja ei muuta kuin hyvää loppupäivää. Nähdään sitten ensi kerralla taas. Kiitos. Kiitos.